Jami, kausi alkoi vauhdikkaasti kahdella maalilla, mutta millainen matsi oli sun silmin? No aika vauhdikas matsi. Me mun mielestä pelattiin alkuunkin tosi hyvin, vaikka se tilanne sitten oli kaverille 3-0. Et omista paikoista kun olisi laittanut sisään ja sitten kaveri ei olisi ehkä ollut noin tehokas, niin olisi eri lopputulos ollut. Toisen maalin jälkeen katsomosta huudeltiin jopa Salomon Mac Grannilaksi. Onko mies entistäkin nopeampi tällä kaudella? Kyllä se siltä tuntuu, että välillä pääsee, siinäkin oli se tilanne, niin tuntuu, että aika helposti pääsi karkuun ja entistä helpompaa on päästä lujaa vauhtia ja luista parempi liuku ja muuta. Onko sille tehty jotain erityistä kesällä? No ei varmaan kyllä oikeastaan mitään. Varmaan sitten kesäreeneissä tullut vähän enemmän poveria ja räjähtävyyttä, niin sitä kautta. No kautta edellisi kumminkin pitkä harjoitusjakso. Miltä tuntui päästä vihdoin niin kuin oikeisiin kunnon liigapeleihin, mistä pisteitäkin jaetaan? No ihan mahtavalta. Aika useinhan toi harkkakausi tuntuu tosi pitkältä. Oli se nytkin, mitä se oli, 1,5 kuukautta, kun pelattiin harkkapelejä, niin kyllä se ihan mahtavaa päästä pelaamaan tarkoituksellisia, merkityksellisiä pelejä. No teillä kulki jo treenimatseissakin hyvin Carsonin ja Stevenin kanssa. Millaista siinä on ollut nyt pelata? Kentän nopeudesta ei ainakaan taida kiinni jäädä. No joo, ei jää nopeudesta. Et siinä on kyllä ihan mahtava pelaaja. Auttaa tietenkin, että ollaan joka reenimatsi päästy keskenään pelaamaan. Niin siinä on molemmilla laidoilla aika nopeat ja kamppailukykyiset kaverit, niin ei siinä itse tarvitse aina niin hirveästi. Tai tietenkin hommia pitää tehdä, mutta kaverit painaa kanssa. No perjantaina sitten jatketaan taas. Tepsi tulee silloin meille tänne kotiin. Kasitien kamppailut ovat olleet kuumia matseja. Mitä on odotettavissa? Varmasti hyvinkin kova kamppailu, että mennään päästä päähän ja molemmat varmaan haluaa voittaa ehkä vielä enemmän kuin normaalisti. Et kyllä nämä on ihan mahtavia pelejä, niin näihin kyllä syttyy. No mitä pelin jälkeen käytiin tänään läpi? Tappio tuli, oliko jotain erityistä, mitä kopissa käytiin läpi? Ei me ihan hirveästi vielä mitään käyty. Et me käydään sit huomenna läpi. Et se on aina parempi niin, ettei pelin jälkeen heti käydä mitään. Ei mitään, kiitos ja tsemppii perjantai. Kiitos.